Nousujohtosaneeraukset on siitä tarpeellisia, koska laskennallinen käyttöikä sähköille on yleensä 30-40 vuotta. Ja yleensä linjasaneerausten yhteydessä tehdään ne, mutta satunnaisesti on silleen, että jää ehkä sähkö uusimatta siinä vaiheessa. Pahimmillaan voi käydä niinkin, jos sähköt on vanhoja ja niitä ei ole uusittu, että voi syttyä ihan tulipalo huoneistoon ja se on huono asia. No, nykymääräisten mukaan kaikki sähköt pitää olla uusissa asennuksissa vikavirtasuojattuja. Linjasaneerauksissa ja nousujohtosaneerauksissa yleensä kylpyhuoneiden sähköt asennetaan vikavirtasuojien taakse ja sitten keittiön pistorasioita myös. Ja se on turvallisuustekijänä hirmu iso asia. Helsingin keskusta-alueella on todella paljon 1900-luvun alun kiinteistökantaa ja paljon on kyllä vielä sillä osin tehtävää, että on paljon saneerattomia kohteita vielä tässä ja ydinkeskustassakin. ITK-sähkön kanssa on tosi helppo tehdä yhteistyötä. Aikataulut pitää tehdä se, mitä ollaan sovittu ja asiakkaat ei tule mitään muuta kuin pelkkää kiitosta heidän toiminnasta.